Oikein hyvää huomenta sunnuntai-aamu, rakkaat konkelot ja konkelottaret. Nyt tänä aamuna ensimmäisenä työnä on sen halappis oksasahan korjaus, tai ainakin sen yritys. Ja videossa kun se särin, niin videossa sen yritän korjaakin. Lähdetään tuonne pajalle, katsotaan riittääkö siellä valoon vai siirrytäänkö ulos tekemään projektiin. Joopa. Täällä on ensinnäkin sen verran pimmeetä. Laitetaan tuosta vielä valo. No ehkä nippanappa täällä näkisi tehdä, mutta yllätys, että joka paikka niin sotkussa, että taittaa joutua ensin raivoamaan. Mut siinä on sahaa. Sahaa ja tosiaan niin tämähän meidän pitäisi nyt uudelleen kiinnittää tuo. Katso, että onko se jotakin merkkiä tuolla, että tuo on lohkenut vai saisiko se muutenkin paikalla. Joo, no kyllä me tuon siivoon tuon alueen tuosta, niin sen verran, että sua harvoita tekemään. Itikoitahan teillä on ihan pirukse. No niin, jeppistä. Eli ensimmäisenä pitää tämä suoha, tämä lätkyrä tästä pois. Pujotettuun. Saisiko sitä sen verran aukastua, että se suostus tästä teipin yli juoksemaan. Hyvä. Se lähti. Voidaan laittaa tuo saha itsessään tuo. Otetaan tuo seuraava putki vähän ulos tuosta. Eli tähän se meidän pitäisi nyt niin kuin olevinnaan taas puristo kiinni. Miten tää on napaka oloinen tuo? Siellä on joku haitta tuolla lopussa. Itse asiassa tämä kolohan pitää olla, koska tuolla sisällä on näkyy haitta. Haitta mihin se pysähtyy. Mutta tää on sen verran kiinni, että ei meinno mennä. No nyt se on auki. Sittenpä me pyöritellään, kunnes se lumpsahtaa siihen haittaansa. Nyt se on siellä. No onpahan vehe. Nyt ehittää. Käypä ne. Tuossa on tuumapuoli, ei myö tuumapuolella. Ja ei ole mikään yllätys sinänsä, että yksi koko on jo hävinnyt tuosta. Ja saattaa arvata, mikä koko on hävessä. Jos tämä on 9 ja tämä on 11, niin yllättikö kettä, että 10 puuttuu. Minäpä lähden ehtimään ja palataan asiaan. Jeps, näinhän siinä kävi. Yksi asia, mikä muolimassa on saletti, niin 10 milli aina häviää. Paitsi että se on tuossa, vieressä paikassa oli. Eli multa puuttuu nytten tuumakoosta 17.32 ja tuossa välissä on 15.32, niin 16.32 kun se on sitten. Semmoinen on hävessä. No hyvä, että tuo sentään tuo 10 millinen. Mensin jo mennä sanomaan, että maailmassa on muutama vakio juttu ja yksi on semmoinen, että 10 milli hylsy häviää aina. Mutta nyt ei tällä kertaa. Tää tosiaan on nyt ihan siinä urassa, niin katsotaan, kirrattaahan tuo osa, mikä on paremman raikan hakemassa. Tällä ei tiedä yhtään mitään. Tähänkin pitäisi laittaa vielä tuo
adapteri ja sen tullut ihan kauhean lentoon. Pääasiat on hylsyjä, niin mikä hakemassa paremman rääkin. Joo, eli mulla on jostakin yli 2 euron sarjasta tämmönen vähän parempi räikkä. Räikkä tuota, niin jos tällä kokkelis. No tästäkin on jo joku ruuvi hävinnyt, mutta eiköhän se sen verran kestä. Tähän tuo paikalle. Räikällä vähän mukavampi näitä tehdä, mutta taas kerran muoviosia on, niin ei kehtaas ihan hirmu kiirrele vielä. Pitäisiköhän tässä vaiheessa meidän laittaa tuo sisäputki jo tuohon, että jospa se siitä asettu sitten. Eli tämä kokkellaan pujottu tuohon nyt. Mänihän se sinne lumpsaati. Hyvä. Ja nyt kirrattaa vielä vähän se. Semmosse jonkinnäköisen näppimomentti. Ei uskalla hirmu kirreen laittaa, kun ei tiedä. Tiedä miten se kestää. Siellä on tosiaan pöydät täynnä roivetta. Niin. Hyvä, nyt se on se. Ja kun kerta tässä ollaan, niin kirjoittaa loputkin näistä. Ettei ne pääse luista. No on kohtalaisessa. Ja tuokki. Noniin. Siinähän se nyt olisi. Jep, eli tämmönen pikakorjaus. Onneksi tuo ei ollut halennut eikä mitään muuta rikkiä. Ihan vaan tota mutterit tota oli löysällä ja se lähti sen takia irti. Eli siinä oli tosiaan pyörimistä estävä se lovi, niin se oli ok. Eli nyt ne on kaikki kasassa ja päästään taas 2 metristä 5 metriin sahailemaan terällä. Tuossa on joku kans joku semmonen työntöterä, että saisi niinku, vähän niinku käyttää kassarana. Enpä oo tajunnut aikaisemmin. Vähän niinku pienemmille oksille. Jes, hyvä. Tuota pitäisi piästä kohta taas ajelemaan. Husqvarna on täällä yksinään ollut, niin Husqvarna itkettää, kun eipä se home. Hyvä. Nyt on taas korjattu, yksäretty vehe. Ja harvemmin silleen tie, että korjailen niitä. Mutta ei mitään, ei kun sunnuntai jatkoja ja palataan asiaan. Morjens!